Terve taas kaikki, se on Tukka täällä ja tänään me pelataan Pixel Worldia. Ja siis olen uusi, mutta sain nämä minun toiselta akolta. Tai niinku droppasin nämä mun toiselta akolta. Ja siis tänään nyt me voitais lähteä tonne. No, lähdetään vaikka näin alkuun tekemään vaikka mennään aktiivisiin maailmoihin ja Paula Outfit. Käydään lahjoittaa sille jotain. Tai niin. Give tulossa. Eka on Pixiä, noi vitsin. Se liivas, no ei sit anneta sille mitään palkkia, mutta siis Giveä, niin mä teen Discord-palvelimen nimeltä Tuukka PV Discord, niin siellä puolella katsojavideot ja Givet. Eka Give on tulossa lemmikki. Mennään vaikka sitten Pixel Stationille. Laatais joo, no niin. Sitten vaikka pilvet. Aina nyt jotain. Oho, ei mulla vielä ole. Byttejä. No tässä videossa mä ainakin hankitaan byttejä-koineja. Nyt jääty peli. No niin, ja nyt on tehty oma maa. Tän nimi on siis Tukee YT. Kaikki voitte tulla tänne. Mutta kun ei siis pysty droppaamaan noita wordlokkeja, niin sen takia mä vielä tyydyn tähän Nebbia wordlokkia. Nyt mä saan 2. tasoon. Voin sanoa, että varmaan melkein joka päivä tulee video. Ellei nyt ihmeitä tapahdu. Mä kyllä varmaan sitten. En kyllä mitään mä teen. No niin, ja nyt. Taso 3. Ja siis jos te näette, että mä oon täällä paikalla, niin voit tulla tradeilemaan. Ei tarvi mitään kauhean hyvää, mutta jotain nyt ees kuitenkin. Olisi kiva, jos saisin jotain. Jotain pikkuista kamaa. Tähän nyt alkuun tämmönen nuubi vaihtoehto. No voi nyt koko ajan loppua akku, kun mulla tuli aika huono. Niin. Joo. Bla bla. Jakoa vain. Sitten tänne voitaisiin kirjoittaa, että sitten YouTube. Tuukka PV, joo. Olen siis pelannut muita
muitakin pelejä, kuten Stumble ja Bravely, mutta se sillä ei mene kauhean hyvin, kun lagas aika paljon. Nyt siis mä rakennan tässä taloa, koska niin. Minoreita ja täysioikeuksia voi saada. Minoreita ja täysioikeuksia voi saada ja tulla auttaa mua tänne rakentaa, jos haluaa. Koska nimittäin en mä varmaan tätä tuu itse pystymään rakentamaan, koska on mullakin muuta sitten tekemistä tässä, kun aina vaan tulla tänne. No siis oon mä täälläkin maailmassa, mutta siis niinku näin niinku niin. Ja mut myöskin voi löytää Suomen maasta tai näin. Mutta siis enimmäkseen niin mä varmaan rakentelen täällä. Ja jos löydätte mun toisen käyttäjän nimeltä Tuukka, tai siis tukee pixel tukee, niin se olisi mun toinen käyttäjä. Se olisi mun toinen käyttäjä näin. Niin senkin luona voitte käydä. Tai sitäkin kuitenkin voitte katsoa, mitä teen silläkin. Ja siis mut voi löytää mun toiselta käyttäjältä maailmassa nimeltä Chrised321. Niin sieltä mut voi löytää, se on Halloween-teemainen maa. Parkour tulossa. Sinnekin voitte saada täysiä oikeuksia. Mihin? Sinnekin voi saada täysiä oikeuksia, että pääsee rakentelemaan. En mä sielläkään koko aikaa paikalla. niin. Mitäs muuta mä nyt tässä sanon tässä videossa? No. Ensinnäkin nyt voit semmonen Netheriin. Mä ostan muutaman Nether-käärän tosta. Ei taistelukorttein kun rikostyssineet ja sitten täältä. Ihan käyn nyt muutaman kerran Netherissä tässä. Mulla on 9 Nether-scrollia. Sitten me vielä tullaan tänne maahan niitä Nether-kristalleja hakkaa. Seuraavassa videossa mä ainakin varmaan hankitaan Bötekoinen ja ehkä lahjoitetaan jotain jollekin. Mä vaan seuraan näitä, koska mä oon kauhean hyvä taistelija. Putosin heti.
Au. No. Jos mä saan mitään Nether-scrolleja. Nimittäin en mä varmaan tällä mun Sword Wars Worldilla tuu mitään saamaan aikaiseksi. Kun mun vielä. Kuitenkin nyt otetaan tästä riskille nämä. Enkä mä nyt saa niitä. Niin. No, mä en oo siis kauhean hyvä pelaa Netherissä, mutta mä saatiin 4 kristallia. Nether-scrollit voidaan tulla tästä hakemaan. Mä jätän Nether-scrollit tähän. Pudota. Mä haluan, että voi pudottaa tähän. No. Sitten tästä mä näen, että onks mulla yhtään katsojia. Sitten jos mulla on katsojia, niin ottakaa näin ja pudottakaa yksi dirtiblokki. Niin mä tiedän, että ootte käynyt tässä maassa. Takataan nämä. Takataan Nether. Nyt menisi hakka pöyn. Sitten mulla on vielä yksi. Yksi Nether. Ja Giveen tulee tää petti ikä 12 päivää. Ja on täällä ihan hyvin arvoakin pikselissä. Ja Discord-server on siis Tuukka PV Discord. Sinne voi liittyä. Ja huomisen päivän videossa niin tulee, että me lahjoitetaan jollekin noobille joku lahja. Sitten me ollaan jollekin noobille laitettu lahja, mistä me tullaan tänne tähän maahan, me rakennellaan tätä ja sitten me hankitaan pytejä. Mä otin vahingossa nämä. Ja me hankitaan pytejä. Mutta tältä päivältä tämä video olisi ohi, joten moi! Moikka!